Miksi olemme matkustaneet Portugaliin viime vuosina, kun Välimerikin olisi lähellä? Meille vastaus on yksinkertainen. Tämä ilmapiiri. Atlantin rannikossa on sellaista kiireetöntä, sopivan rosoista rehellisyyttä, jota ei muualta löydy. Täällä ei yritetä liikaa, täällä saa vain nolla. Alun perin meidän piti majoittua Balealin surfirannoille, mutta 8 hengen porukalle sopiva villa löytyikin lopulta hieman pohjoisempaa. Foz do Arelhosta. Seuraavat 2 viikkoa tarkoittavat meille irtiottoa arjen suorittamisesta. Yhdessäoloa ja minulle tietenkin sitä reissun suurinta plussaa, surffausta. Tervetuloa mukaan. Kun reissuun lähtee 8 hengen porukalla, majoituksella on oikeasti iso merkitys. Alun perin meidän piti mennä Balealin suunnalle, mutta lopulta päädyttiin vähän ylemmäs rannikkoa Foz do Arelhoon. Näin jälkikäteen ajateltuna onneksi tehtiin niin. Löydettiin sieltä todella hyvä asunto, josta käveli muutamassa minuutissa sekä avomeren rantaa että laguunille. Se teki arjesta helppoa. Kenenkään ei tarvinnut kytätä muiden aikatauluja tai pakata autoa joka välissä, vaan jokainen sai mennä ja tulla oman fiiliksen mukaan. Asuntomme pihapiirissä oli yhteinen uima-allas, joka oli kyllä todella mukava lisä. Raikas vesi iltapäivän lämpöön teki hyvää. Toinen mahtava asia oli pihapiirissä oleva grilli yhdistettynä Portugalin tuoreisiin ja paikallisiin raaka-aineisiin. Kokattiin joka ilta omalla porukalla illallinen, johon päivä oli mukava päättää. Tämä kokonaisuus teki Foz do Arelhosta hienon paikan. Täällä sai nauttia omasta rauhasta ja lomarytmistä, mutta upeat rannat ja villi Atlantti olivat silti koko ajan aivan vieressä. En ole mikään mestari surffaamaan, mutta tykkään todella paljon harjoitella aina, kun siihen on mahdollisuus. En myöskään osaa vain makoilla rannalla, joten siitäkin syystä Portugali on itselleni aivan täydellinen lomakohde. Minulla on entisestään kokemusta muutamista paikoista täällä, ja yksi tutuista suosikeista on Baleali-alue. Onneksi se oli vain puolen tunnin ajomatkan päässä meidän majoituksesta, ja kun meillä oli auto käytössä, sinne oli helppo suunnata. Tein etukäteen vähän selvitystä surffauksesta myös meidän oman majoituksen lähellä, Fozissa, mutta sitä kuvailtiin netissä hankalaksi paikaksi. Se todettiin kyllä aika nopeasti itsekin. Käytiin siinä muutaman kerran kokeilemassa ja käteen jäi vain pari hassua aaltoa. Päätettiin siis suosiolla panostaa surffauksessa Balealin rantoihin. Vaikka järki sanoi toista, niin pitihän sitä Fozin rantaa kokeilla vielä useammankin kerran.
Menin veteen vähän huonommallakin kelillä, vaikka tiesin, etten todennäköisesti saisi yhtäkään aaltoa kiinni. Hukkaahan ne meni reissut, mutta minkä sitä itselleen mahtaa. Joskus se pelkkä veteen pääseminen ja yrittäminen on se juttu. Viime vuosina on alkanut tuntua, että Välimeren ilmasto muuttuu kesäisin vähän turhankin kuumaksi. Portugalissa kesät ovat meille juuri sopivia. Sellainen 20–25 astetta tuntuu päivällä oikein mukavalta, ja aamut sekä illat ovat usein niin viileitä, että päälle saa vetäistä huppari. Tämä tekee reissaamisesta paljon helpompaa myös noiden pienten ihmisten kanssa, jotka eivät sellaista älytöntä paahtavaa kuumutta edes kestä. Sitten on tietysti ne maisemat. Atlantin rannikossa on sellaista tiettyä karua ja jylhää kauneutta, johon ei vain kyllästy. Rannikon massiiviset hiekkadyynit ja silmän kantamattomin jatkuva meri luovat sellaiset puitteet, että pelkästään rannalla kävely riittää ohjelmaksi. Täällä tuntee olevansa luonnon armoilla ja siinä on jotain tosi rauhoittavaa. Loppujen lopuksi se on tämä kokonaisuus, joka ratkaisee homman Portugalin eduksi. Täällä vain kaikki palaset loksahtavat kohdilleen helposti. Tähän maahan liittyy meillä myös paljon muistoja. Ollaan oltu täällä aiemmin kahdesti pakuilemassa, ja puitteet sellaiseen reissaamiseen ovat kyllä aivan upeat. Huomattavasti paremmat kuin Välimeren suunnalla. Auton saa parkkiin toinen toistaan upeampiin paikkoihin suoraan valtameren äärelle. Joka puolella ei ole vastassa kieltomerkkejä ja paikallisten suhtautuminen pakuilijoihin on muutenkin paljon rennompaa. Se tietty vapauden tuntu on jotain sellaista, mitä on vaikea löytää muualta. Täällä saa vain ottaa oma ajan ja nauttia matkasta. On ollut hienoa huomata, miten samat maisemat toimivat erilaisilla reissuilla. Ennen tultiin kahdestaan pakuulla seikkailemaan ja nyt ollaan täällä isolla porukalla viettämässä villalomaa. Vaikka tyyli on vähän muuttunut, se Portugalin oma, mutkaton ja kiireetön fiilis on pysynyt täysin samana. Siksi tänne on aina yhtä mukava palata. 2 viikon reissun jälkeen akut on taas ladattu ja arjen kiireet unohdettu. Välimerellä on varmasti oma puolensa, mutta meille tämä Atlantin rosoinen rannikko, viileät huppariillat ja surfiaallot tarjoavat jotain sellaista, mitä ei muualta löydä. Portugali teki tehtävänsä tälläkin kertaa.